Hyvä. Mitä? Ottakaa reilusti köyttä. Anna tulla. Nyt on Tero kyllä ihan solmussa ton liinansa kanssa. Noniin. Ottakaa köysi ylös vaan. Vieläkin oot jumissa. Tuleeko siitä hommasta yhtään mitään? Vielä. Tervetuloa tänne paloautolle. Tulkaa jonoon. Me painamme teille kirjoja. Tervetuloa. Rohkeasti vaan. Tästä punaisesta vihkosta saatte valita kirjan. Joo. Siitä vaan, miettikää rauhassa. Ja nyt kun sä tilasit sen, niin me ruvetaan heti tulostaa sitä tästä näin. Se menee tietenkin aikansa, kun täällä oli jo edellä joku muu kirja. Liisa Ihmemaassa. Sulle on se. Liisoja tulee, me-kirjaa. No niin, ole hyvä. Pidäpä siitä hyvää huolta. Tässä on niitä kirjoja listattuna. Ja me tehdään niitä. Joo, siinä on muutama kirja. Aina on joskus ollut kielletty. Joo, missä lienee kiellettyjä. Olussuksen. Kuka se erämaan kutsun tilasi? Jos sinä tilaat tämä. Manifesti. Nyt meillä on ruuhkaksi asti tilauksia. Niin oliko sulla tiedossa mikä tää idea on tässä? Tää pohjautuu tämmöiseen elokuvaan Fahrenheit 451, jossa palomiehet kävi polttamassa ihmisten kirjoja. Kiellettyjä kirjoja. Nyt tää on käänteinen siitä, että me tullaankin ja pelastetaan ne kirjat. Okay. Ja tehdään niitä ihmisten luettavaksi takaisin. Saatte sieltä valita kirjan ja me tehdään se teille tässä näin odotellessa. Voitte mennä vaikka ottaa bisset tohon tai kaffet tai mitä vaan. Voitais tietenkin leikata ne, mutta me jätetään nää tarkoituksella tähän. No varmasti, jos on yön valvonut. Pelastanut ihmishenkiä. Oletteko te ihan oikeita palomiehiä? Me ollaan kyllä. Ihan oikeita. Oletteko te nyt sitten tämän teoksena ja tehnyt päätöstä? Ei, kyllä me oltiin eilenkin omassa työssä sitten taas. Ja nämä vaatteethan ei ole meidän palovaatteet, vaan nämä on tämän teoksen taiteilijan itse piirtämät ja suunnittelemat. Mulla on hirveä nälkä. Mä rupean kohta asiakkaita vainoamaan.
Saako maistaa? Ja nyt kun luette sitä listaa, niin sen verran sanon ikään kuin varoituksena, että englanninkielisiä teoksia on tämä Ulysses sekä tämä Wuthering Heights. Ne ovat myös tämmöisiä otteita, ei kokonaisia kirjoja. Sitten tämä Birtakin Insalaron on turkkienkielinen. Loput ovat suomenkielisiä. Ja nyt tämä Ahmet Ögyt, kun on tehnyt tästä niin kuin oman versionsa tästä tämän aiheen innoittamaan, niin hän on kääntänyt tämä asetelma ikään kuin päälailleen. Nämä on teemotettu siten, että kaikki kirjat ovat syystä tai toisesta olleet omana aikanaan kiellettyjä kirjoja. Siinä on aina jokaisen teoksen kohdalla kerrottu, miksi se on ollut kielletty silloin aikanaan. Yhdysvaltojen Teksasin osavaltion opetushallinto poisti vuonna 2010 3. luokan oppiaineistosta lastenkuvakirjan Ruskea karhu, mitä näet tiellä? Kirjaa pidettiin ideologisesti kyseenalaisena, koska sen runossa sanotaan näen linnun punaisen, ja sen kirjailijalla oli sattumalta sama nimi kuin marksilaisuudesta kirjoittaneella filosofian professori Bill Martinilla. Mikähän näistä, kun minä luin nämä, niin minä en muista mikään näistä oli hyvä, mutta paras. Mutta anna joku semmoinen, mikä on ohut, ei tarvi olla mikä varmaan. Työmiehen vaimo tai pilvet on esimerkiksi. Työmiehen vaimo vai pilvet tämmöinen? Pilvet on ainakin aika oppari. No se, otetaan se. No niin, pannaanpa tilaukseen, kun se jää sitten Pilvet, Aristofanes. Mutta teetkö ensin 5 ekasivua Aristo siitä? No niin, nyt se kommunistinen manifesti uudelleen. No niin, nyt siinä on säädöt. Ai, nyt sattu käteen. Tuokin pitää leikata. Tämmöistä ei kehtaa antaa kenellekään. No niin, nyt tämä onnistuu. Minna Kant kritisoi näytelmässään Työmiehen vaimo, miesten alkoholin käyttöä ja määräävää asemaa avioliitossa. Liian realistiseksi koettua kirjaa syytettiin moraalittomuudesta. Nyt pitäisi kelvata. Tommonen. Tuli pientä ryttyä. No niin, tässä on 7 veljestä. Täällähän on tää kirjanvalmistaja, paloauton kirjanvalmistusyksikkö on valmistanut tän. Just. Ja sit siinä on tässä tätä kädenjälkeä nyt sitten. Just. Että tämmönen siitä tuli. Se parempaa ei pystytä. Ole hyvä. Homma bueno, lähetään.
Jatkosodan aikana Suomen armeija määräsi Neuvostoliitossa painetun kirjallisuuden hävitettäväksi. Tuhottuihin kirjoihin kuului muun muassa Aleksis Kiven 7 veljeksen Petroskoissa painettu laitos. Niin, no siinä on hyviä kirjoja monta. Tai en minä tiedä, mutta on väittävät, että on. En minä ole lukenut näitä yhtään kirjaa. Ei olla ihan hirveän lukumiehiä. Erämaan kutsu, hyvä valinta. Tilata. Joo, se on hyvä. Minä olen itsekin just alkamassa lukemaan. Tai aloitin lukemaan. Nonsens-klassikko Liisa Ihmemaassa kiellettiin Kiinassa vuonna 1931, koska se kuvasi puhuvia eläimiä. Viranomaisten mukaan tämä asetti ihmiset ja eläimet samalle tasolle. Pilvet kiellettiin Kreikassa vuonna 1967 yhdessä useiden muiden klassikkonäytelmien kanssa niiden sodanvastaisuuden vuoksi. Haluatteko te ilmaisia kirjoja? Tehdään. Mä näytän mitä meillä on painettavana. Anne Sevellin teos Uljas musta kiellettiin Etelä-Afrikassa vuonna 1955, koska sen oletettiin käsittelevän mustien oikeuksia. Teos sijoittuu kuitenkin 1800-luvun Englantiin ja sen uljas musta on hevonen. No niin, sitten liimataan se. Kreutzer-sonaatti. Ole hyvä. Niin, se on lämmin. Joo, sitä voi vähän nauttia siitäkin. Mutta toivotaan, että teillä on mukavia hommia, ettei tyhmiä. Meillä on mukavaa. Tässä on kiva katsella, kun ihmiset kävelee. Ja me ollaan ympäri Helsinkiä kierrelty koko viikon aikana ja nyt tää on viimeinen tilaisuus. Nimittäin kitutunti alkoi just nyt. No, onko teidän suhde taiteeseen muuttunut jollain lailla tämän kautta? No on täysin. Mehän ollaan nyt... Ota toisen kertaa vielä tämä. Ja sit se Hökynin kirja. Millä tavalla se on sulla muuttunut? Parempaan suuntaan. Ainakin tässä on tullut tutuksi eri taiteen aloja. No, mitä te ajattelette taiteesta työnä? Eihän me ollaan nähty, kun tämä on oma teos. No tietenkin tämä on ollut ihan upeeta ja mahtavaa. Työhän se on sekki, eihän siinä ole sen kummempaa.